No RG hallitsee. Sinne, toi yks kattokone. RG otti mut panttivangiksi ja vaativat lunnaita. Ihan kapoi. 96 siis. Joo, trackeri muuten et sitten pidä päällä. Sä suljet sen nyt. Yes. Onks sulla ollut se päällä nyt? Mä otin sulta kaikki asiat pois. No mut sen ei oo kommunikaatioväline. No kuitenkin, saatat sen pois välittömästi. Se on nyt pois päällä. Eli sulla olisi koko ajan päällä, sä oot rottailu meidän kanssa. Mä voisin ampua sut välittömästi, jos mä haluaisin. Sanoppa sinne, että jos te tuutte vähän... Sanoppa sinne radio, jos tuutte vähänkin lähemmäs, niin sä kuolet. Yes. Mä menen jonnekin katolle valmiina ampua. Joo. Paitsi ei ne kyllä, siis ne ei suosta tohon... Joo, mut sä sanot sinne nyt, että me hoidellaan sut, jos ne tulee lähemmäs meitä. Jos se tuutte yhtään lähemmäs mun sijaintia, niin mä kuulen. Joo, sillä on kaksi poliisi, muutakin poliisia kidnappattu. No joo, no sehän on kiva sitten. Montas teitä poliisei virassa tänään? No meitä on 4 poliisia. No 4. Onko te johtaja paikalla? Ei. Joo. No mille kuulostaa semmonen ehdotus, että mentäis vähän tyhjentelee teidän kaappiin näistä rikollisaseista? Ei, no saa näin tehdä. Joo, minkäs takia sä et sais tehdä näin? No, en saa tehdä näin. Se on kielletty. Missä se on kielletty? No, mun mielestä se on niinku tälle OO-sena niin joka kaupungissa vittu kielletty, että sieltä ei pysty äänes kiristämään tavaraa. Vai niin. Vai OOC? Mä noista OOC:sta mitään tiedä, mutta se uhataan sun henkeä uhataan parhaillaan, niin kyllä nyt jotain susta halutaan. Ei nyt turhaa sua otettu tänne mukaan. No, mitä te haluat? No, mitä sä oot valmiin tarjoamaan? Mä en edes tiedä, mitä sieltä löytyy. Käydäis kuule siellä kaapilla ihan ystävällisesti vaan. Tarjoa sulle kaljat ja röökit siitä hyvästä. Kävisikö päin se? Ei mielellään. Joo. Ai. Kyllä sä oot hyvä neuvottelemaan, mutta niin on minäkin. Sä siis väität, että ne muut poliisit on kidnappattu vai? Juu. No mitäs ne tuolla pankkiryöstössä sitten teki aiemmin? No ne oli siinä äsken, mutta se, joka oli siinä pankkiryöstöllä, niin sanoi, että kaksi muutkin poliisia kidnappattu. Joo. No mennään tarkastaa asia. Jääkää vahtii tätä. Hartikainen, tuu munkaan lähetä autolla. Mennään tarkastaa asia. Jääkää vahtii näitä. Ei, piilopaikka. Saatana, kun jumitta. Saa mäkin tulla vai minne tämättä? Juu, tää täytyy korjaa vaan tää. Me mennään kattoo, onks ne poliisit oikeesti siellä otettu panttivangiksi vai mäkin. Joo, voit tulla. Noniin. Mennään. Kahdella autolla vai millä? No lähetään kahdella autolla. Noniin. Saa asia selville. Ja jos sä kusetat meitä, niin sä voit sen sanoa nyt. Koska jos sä kusetat, niin sut ammutaan suoraan, ymmärräkseen. No siis mulla sanottiin, että siellä on panttivangiksi otettu ne. Eikö ne siinä pankilla enää on niilläkin trackerit kaikilla pois päällä? Joo, no missäpä ne on? No, kyllä mä ootan, mä katon, jos mä löydän yhdenkin trackerin, mikä on päällä, niin. Noni. Mut äläpä sit tänne lähetä mitään sijaintia. Ei. Hyönnä minua! Artikainen! Kerro. Itseasiassa meissä vaan yksi etsimään nyt sitä niitä muita poliiseja. Me vei kiertelemään. Äläkää vaan tulta ketään kohtaa sit. Okay. Moi iskä! Moro! Mä oon täällä muita trackeria päällä. Ai sä oot siellä, joo mä nään. Joo, mä oon piilossa, kun poliisi pelottaa. No missä ne muut poliisit on? Trackerin mukaan. Ei niillä ole päällä niitä. Oi. Mitä sitten, kuka ne on ottanut panttivan? Onko sulla mitään tietoa? Ei mitään haju. No eikö radios mitään sanottu aiemmin? Ei, kun siis siellä on sanottu, että kaksi muuta ei se otettu. Jaa, kukapa ne on sanonut sitten? Happ,
Niin kuka ne on sinne sanonut sitten? Mitkä? Se viimeinen poliisi vai? Niin jos teit on nyt kolme niin. Otettu panttimaan, sekö se on sanonut vai? Juu. No minkä sarvonen se on, missä se on? Noni, noni, missä se äijä nyt on? Se on, odotapas hetki. No se auto on näköjään viimeksi ollut ainakin Ankkalammelle ja muutama, en senkään ole. No niin, onko sulla yhteyttä siihen? Ei oo. No. Ootko ihan varma? No, voi vittu, te ootte kyllä avuttomia te poliisit. Eihän me teistä mitään saada irti, te ootte näin avuttomia. Kuinka onko radiossa, onko ketään saatana? Enää hengissä, kun saatana. No mut hei, mä voin tarjoa sulle paikan meidän riveissä, mille kuulostais. Ei minulta. Saat valtaa ja voimaa ja kaikkea mahdollista. Massia, pätäkkää, kaikkea ei, mahdollista. Nyt kysellään radiossa, että missä 96 menee, elikkä vaan. No niin. Kommunikoipa sitten, mutta et kerro missä sä oot. Ja nyt se saatana panttivankki trackeri pois. Poliisiasemalla. Juu, se on pois. Ja eli sä kusetit meitä vai? Häh? Ei vittu, äijä kusetti meitä. Haloo, kuuleeko radio? Kuinni. No tää, eli niitä poliisi on poliisiasemalla vai? Kuin monta? Mä lähetin yhden. Eikä nyt saatana kukaan noita poliisia noin nopeasti panttivangiksi. Nyt on siellä poliisi ainakin kaksi tuolla asemalla. Sä kusetit meitä, äijä. Mun perässä on yksi poliisi. Myönnä, että sä puhuit paskaa, myönnä sä. Eiku siis mä legit katoin, että on kyllä trackeri. Ai jaa, en vittu usko tommoseen saatana vasikkaa. Miks sä oot valehtelee mulle? En mä oon sanonut yhtä valehtelee. No, kysyppä niiltä sitten, että mitäs yhtäkkiä siinä tilanteessa tapahtuu. Miks ne päästi ne vapaaksi? Onko sille edelleen kaksi, että se on yksi poliisi puhunut? Et en tiedä, onko ne kaksi muuta edelleen panttivankina vai? Kuinka monta poliisia sulla on perässä? Kaksi. Niin, kaksi on perässä. Äläpä puhu paskaa. Noni, tulkaa kyyti. Mä tulen. Eli kaksi poliisia perässä. Poliisi valehteli meille. Ammutaan vai. Älkää smokeja. Älkää avatko tulta vielä. Älkää avatko tulta. Joo. Jos alkaa rämmäämään, niin sitten. Joo. Seuratkaa mua vaan kaikki nyt perässä. Nappaa se. Noni, menepä nyt pois siitä. Mä nappaan sut kyytiin. Mene pois siitä. Nyt ei mahu pyytiin enempää. Piirittäkää se. Oksikaa. Rämmätään sitä vähän tonne. Rämmätään vähän seinää. Noni. Siihen vaan boksi. Ei jatka tosta. Ei vitus jatka. Jatkaa. Ja mitä helvettiä. Ampukaa tää edessä oleva. Noni. Takana ampuu. Ampukaa tää. Yksi tulee takaa vielä, yksi poliisi tulee takaa. Joo, neljä poliisia. Kalahti. No nyt tää bensa-asema poliisi, seuratkaa mua, älkää törmätkö bensikseen. Joo. Tää bensa-asema poliisi, seuratkaa mua. RG Hallitte. Mikä moro iskää? No moro, mitä äijä? Katoinko se kiva työpäivä? Hassila. Ateko pikkusen Halliin? No mä heitän sulle Halli. Haluatko yhden stäkin tosta? Miksi panttivankit on tässä? Hei panttivankit, kärkää tekin tästä samaa. Ottakaa tekin. Eteen tulee panttivankit. Oikeesti? Joo, kärkää vaan. Kaikki muuttuu sieltä takaa. Mä ootan tässä kulman takana, anna varoituslaukauksia. Eli kuuntele. Yläkaupungin ohi ajat. Ja mulla on tässä auto ottamassa kulman takana. Tässä missä on tää kauppa. Mä pulluppaan mun Bugatilaa annalle sarjan niille. On tässä yläkaupungin bensiksellä tällä hetkellä. Joo, tuu tänne toiselle tallille, se missä me yleensä ollaan oltu täällä yläkaupungin kaupassa. No, joo, mä näen sut jo. Onko se keltainen auto? Kaksi autoa. Tipahti yksi kai, mennään. Aja. Vaara ohi. Kuitti tälle. Noni, peloton. Mikä auto sulla alla? Hei, haloo, kuuluuko radioa? Joo. Kuule, tommonen vihreä lampo, niin käski mun tappaa teidän. Okei, missä päin hän sijaitsee? Torilla, kaksi jätkää. Vihreä lampa. Ainakin tässä torilla. Onko ne nyt siinä?
taas se poli pohjalta, sori pankilta. Nää, tää jatkaa joka seuraa. No se ei jäi, no. Ei jäänyt vielä. Toi mikä takana, toi joka juoksee, nekin oli siinä autossa. Toi tumma jätkä. Missä päin? Joka otti sen skootterin, se otti sen skootterin. Oh. Venä, missä päin? Skootteri jätkä, toi. Takasi kiinni. Täällä on... Varo! Haluatteko tietää ostaa? Minulle tuli toi jämpi. Mä tiiän tarpeeksi. No, haluatko ostaa tarkkarikaupa? Menkö? Tarkkarikaupa. Pistooli ihan sijainti just se vaihettiin. Ai pistooli vaihettiin? Juu, vaihettiin. No, emme tarvi pistooli. No, mä voin tarkkarikaupa myydä sulle. 150 tonnia. Mulla on kontissa pistooleita ja rykkyjä mä tarvin. Joo, ulos autosta, anna ne vittu tänne, välittömästi. Vittu, nyt ulos autosta, etkä tee yhtään mitään. Ajappa vittu, ajappa tänne, seuraa mua. Et vittu mene minnekään. Jumala. Moro. Oh, sori. Ajoit, sä oot tässä autotiellä, sun pitää ymmärtää. Joo. Haluatko ostaa tietoa? Kuuluuko radio? Ei mulla rahaa. No, 100 tonnia. Onko meille rahaa? Ei oo mitään yrittää kusettaa. Lopetappa vittu toi nyt. Nyt välittömästi lopetetaan. Hei tota... Lopetappa toi, pitää mä ammu. Lopeta toi. Nyt lopeta. No ei oo. Se on semmonen. Ollaan menossa läntiseen pankkiin. Täältä keskustasta on rullattu suurin osa. Oi vittu! Ai sai! Mä voin antaa teille, mulla on 20. No, mä tarvitsen vaan yhden. Eupo suonpä. Juu, Venä. Mä annan taskun. Hei, kattusko keinoin loppaa sieltä suon. Petti suon. Voit muut indiviä, sanota niin. Petteri Liikko. Petti. Voiko joku arkeasta olla tänne käynyt? Joo, sit seuraava. Petti Nuppi. Niinku nopeasti. Joo, seuraava. Petti Nuppi. Armin keitti toi Volvo kuski heitti repo. Missä toi maa? Joo, seuraava. Ai mihin pitää Petti Nuppi. Tähän mulla on kädet ylhäällä, mä oon taas siellä. Toisen tiellä messissä. Joo, seuraava. Petti Nuppi. Onks se venäläinen vai? Juu. No niin, kun on se 14 luotiliiti. Se on ollut kielletty, nyt ei lähetä minnekään. Meillä on kuitenkin sen verran iso maine, että mä en ole kuitenkin otetaan luodista. Mitä kaaleilla tekee täällä? Häätäkää toi valkoinen. Isä! Joo. Venä, no tää on mun ns. Poika, niin tää voi katsella vaikka tuolta vähän sivusta. Tää tuot kauempaa, vaikka tuolta kautta. Joo, kattele sieltä kauempaa vaan. Kiirtäkää tää yksi auto tohon riviin heikkamaan. Mä voin auttaa niitä autoja. Kenen tää valkoinen on? Ja puhette mua auton. Laittakaa vähän kauemmas toisistaan näitä autoja. Naista on nyt. Kyllä meillä on Venäjän mafian kanssa niin hyvät välissä. Se on aina sinne mukava. No niin. Laittakaa rumpat kulmiin nyt. Eli kumpaakin kulmaa yksi. Hyvä.
Ja Venäjän mafia voi olla vaikka siinä keskellä. Et itse asiassa, mitähän me jaettais tää? Ollaanko silleen, että joka toisen väleis sitä? Jos joo, mä Venäjän mafian johtajan kaa tässä vieressä. Mä otan kauempaa kuvaa. Mä otan possitit tänne halutaan. Ei niin paljon. Mennään vähän eteen. Mennään eteen ja sit loppu tota meristä. Mitä niin? Venä? Hyvä kuva tulee. Ota asiasta käyntä. Menkää riviin. Joo. Menkää tohon riviin tuo. Mennään vähän kauemmas, näkyy noja alle. Joo. Mene vaan siihen riviin, mene siihen, menkää siihen riviin. Joo, kaikki muut menee riveihin. Me ollaan täällä Venäjän mafian johtajan kanssa tuolla. Mä otan kuvaa tästä. Mene säkin tonne riviin vai vaan ja loput, hyvä. Tämä. Noni, hyvä. Kuva. The gang signeri. Osoittakaa tänne vaan. Gang sign. Mitä sitä kirjoitetaan? Hyvä. Voi olisiko tänään joku toinen? Sanako joku hyvä tämmönen poseeraus huumekkia? Niin. Joo, helvetin. Joku muu kuin gang sign. Olisiko gang sign?